It's been 84 years. Vittu tää ultra nostoja on paskaa! Mä kuolin. Mitä vittua tapahtuu, mä lähdin lentoon? Mihin se on se? Sitten se ihan vieressä. Kuoli. Ai kuoli. Hyvä. Mihin sen kuortit menee? Mihin päin sä muuten lähdet? Minä. Se on kyllä. Mä en niinku oikein ymmärrä. Onks joku tässä? Ap, joku ampuu tuolta. Petri ammuttiin täältä. Täällä on PMC:tä. Joo. Ai, mä kuoli! Pääkin kuoli. No niin. Sinne meni. Niin meni joo. Keep 'em coming! Mihin vittuun mä edes kuoli? Mihin nää Saniko olit? No tässä näin vittu... Mitä PMC:tä kaa? Niin, eli missä? Tapoin ne kaikki. En mennyt tähän hallinta. Tuo mä itet ottakko! Joo, mä painoin S-tä siinä, että mä ei, poliisit, poliisit on mutta paikalla vielä. Pitäisikö vähän... Mutta jos nyt asettaa ulkos. Älä saatana! Melkein mua päähän. Tuo oikeesti siinä se poliis! Ei vittyä se tulla. Mä otan just aseen konttiin. Ei se muuten, se ei näe kilpiä. Kato kun se mä otan hitu takaluun. Ei mut se hälyttää siitä, se hälyttää siitä siihen. Ja se näe kilpiä, niin ei se pysty tietää, että kuka mä oon. Ei vittu, tää mun auto on vasta aika paskana. Ei! Ei! Miten mä... Niko, karkuun! Ei, se tulee, se tulee! Se tulee, ei saatana! Ai vittu! Mitä vittua? Nyt kävi. Ei saatana! Vakunnus. Mäkin oon Raksa, mutta mä näe teitä. Täällä Raksa sisällä ammutaan. Se ei oo sama Raksa. Yksi jäi. Noin. Siis juoksin, mutta nyt juokset kyllä eteen. No niin, otapa länkyttäviä. Joo. On hyvä. Joo, marakunta alkoi vittuille, kun jäi juoksi lahalteen tai vahingossa auton alle. Joku märissä mä heti. No, mä tässä niinku, jos no, näet. Kauanko sulla kestää huomata yksi mikä mut? Mitä vittu se jätkä on tehnyt? Mitä vittu? Ihan oikeesti. Nyt vittu ihan oikeesti loppu. No, se on spike down B. Ah, peavi. My territory, my rules. Kyllä se ottaa. Goodbye Viper. Well fought. Mistä näköjään? Otetaan paljon kohdalla. Tässä on nyt viimeisen päivän peli, eli Among Us, ja meillä on täällä aika huikea tiimi. Ja kohta tää on päättymäisillään. Tää siis...
Anyway, on 3551 euroa kerätty lapsille ja tää on spike planted. Ihan älytön, koska tämä meidän niinku maksimi niin laittaa yksi vähän liian iso. One enemy remaining. That makes three. Me ollaan siitä jo niinku näin paljon ydinkään. En ymmärrä. We're going A. Planting A. Spike planted. Bam. One enemy remaining. For you. I'll find you. Yes, minion. Up there, Abby. Enemy. One enemy remaining. Stop. My ult is ready. My ultimate is ready. Mare, take them! Your duty is not over. Cool. Did I get inside? GG. Attackers win. GG.